Loistavaa kaikille! Tänään mä jatkan SimCityä, mutta on nyt tosi paljon pyydelty, että milloin mä jatkan tätä. Oikeesti mä en oo pelannut tätä nyt vähän aikaa, niin en mä enää edes osaa pelaa tätä. Mut joo, mulle itse asiassa sanottiin, että sulla on jo niinku 5000 asukasta. Mun täytyy nyt... Noniin, päivitetään mun kunnantalo. Oh my god. Koska... Ihanaa. Mä en nimittäin viime jaksossa huomannut, että mulla meni jo toi niinku rikki toi niinku... mikä tää on? Asukasmäärä. Mut nytten seuraavaksi me tarvitaan 15 000. Eli mä en oo nyt ihan varmaa, mitä nytten, niin kun, että kun mä päivitin tän, niin mitä täältä pystyisit ostamaan niin vaikkee kasvatustiedejaosto. Okei, okay. Onks mulla tässä muuten tää? Tää maksaa 200. Kyllä mulla tohon nyt riittää, laitaan siihen hieno kyltti. Noin, City Hall. Okei, eli täällä nyt näköjään, oh my god, kaupunki tarvitsee energiaa. Miksi mulla ei ole, eiks mulla, niin tää näyttää vaan tänne. Oh no. Otetaan tuulivoimala. Laitetaan tänne päätyyn tuulivoimala. Tohon noin. Paitsi et ei ollut hirveä järkeä laittaa tää tänne, koska nyt tää valittaan. Voi vitsi, mä oon tyhmä. Koska mä laitan tän nyt niinku tänne alueelle, missä on kaikki... Voi elämä. Tää maksaa nimittäin 8 000, niin mä toivon, että nää ei ala valittaa. Mut sit kun nää alkaa valittaa, mä en tiedä kuuluuko tossa tuulivoimalassa niin hirveet ääniä, koska ei toi niinku... Mut täällä ei oo nyt työntekijöitä vielä. Toivon mukaan tonne, että menis työntekijöitä. Mut mä en nyt tiedä, mut periaatteessa mä voisin niinku ottaa tästä näitä taloja pois ja sitten tehdä tänne niinku toisen tehdasalueen, koska periaatteessa... mä voisin tehdä silleen, koska... Niin... Suljettu. Kai tää menee kai sit itsestään vaan niinku päälle tai silleen. Joo, nyt se meni. Valot vaan syttyy palaa. No niin, olkaa tyytyväisiä, mutta mä tuhon teidän nää talot tästä, koska mä tiedän, että te varmaan inhoatte nyt mua, kun mä tein tänne tällaista, mutta verot ovat korkeat. Mä en tiedä, mä voisin niinku... Tänä en mä kyllä Tai jos tässä olisi niinku vaan kauppoi. Jos mä nyt poistan noiden talot tosta. Heippa. Nyt tässä on kauppoi. Ja sitten... Mä en tiedä, voisiko tähän vaan laittaa jotain puistoja tai jotain niinku... Tai itse asiassa bussiasema esimerkiksi tänne tehtaan viereen. Nyt tää valittaa tätä koulutusjuttua. Ei oo niinku koului. Mut Vitsi, tää muuten valittaa ihan sikan. Mut siellä se menee. Mut eikö toi yllä tänne saakka vai meneekö se pikkuhiljaa tonne? Eiku menee, Okei, ja sitten tää lääkärijuttu. Mitä tässä lukee? Passiivinen klinikka tai sairaan lääkärit eivät voi työskennellä ilman energiaa. Niin joo. No mut hei, nyt on energiaa joka paikassa. Joo. No on vähän epätyytyväisiä nyt. Haluaisimme hieman virtaa. No mut eiks teille tuu jo? Teille kyllä tulee loukkaantuminen. Joku näköinen kaatu. Meneekö toi ambulanssi sitten tonne niinku ihan itsekseen? Suljettu, tarvitaan virtaa. Eikö se virta tullut sinne jo? Kuulostaa, kun ne on silleen yrittää käynnistää noita Noni, äkkiä menkää, siellä on joku murtanut kätensä. Mut sitten hallintojuttu. Edistyminen seuraavaan päivitykseen. Korkeat verot, ai niin mulla vieläkin korkeat verot. Mitä, miksi tässä on 3 eri verojuttu? Onko tässä mukaan ollut tällainen ennen? Eikö aha, niinku tehtaat, kaupat, vai onks nää niinku... Onks nää asuntojen verot ja nää kauppojen? Mä en oo varma. Jätetään toi nyt tolleen. Miksi te valitatte? Liiketoiminta me kaipaa lisää turisteja. Okei, joo. Velkin ärsyttää, että meillä ei ollut virtaa. No mutta teillä on jo nyt virtaa, älkää valittako. Voi elämä. Kyllä tästä kyllä hirveä ääni kyllä kuuluu, joten Sit kun ne alkaa valittaa, niin sitten... Oota, tuo voimala... Näin just valittaa. Tuo voimala on meluisa ja ärsyttävä. Muuttakaa pois. Miksi tähän rakennetaan nyt talo? Ei. Pitäisikö mun niinku... Jos mä vaan laitan... Jos mä vaan nyt poistan täältä näitä taloja vähän. Tuosta pois, ettei tohon nyt rakenneta mitään. No katsotaan sit, kun nämä tyypit alkaa valittaa, niin sit otetaan tosta niitä pois. Mut
kun tota ei voi siirtää enää, ja mä maksin siitä 8 000. Mut sit kun meillä on paljon rahaa, niin sit me voidaan. Mut tota, sit seuraavaksi me halutaan joukkoliikenne. Me halutaan nämä bussit seuraavaksi, eli mut 20 000. No ehkä me nyt kelaillaan tässä, katsotaan nyt, että saataisko me jotenkin rahaa aikaiseksi. Mitä ihmettä täällä on tapahtunut? Oliks nää ne, jotka palo vai mitä tähän tulee? Kauppoja vai tehtait? No mutta tota... mitä mun piti sanoa? Niin aika moni sanoi siitä, että ei haittaa, vaikka noi tiet on vinoi. Joo, onneksi teitte ei haittaa, vaikka mua silleen häiritsee, mutta ei se haittaa silleen periaatteessa. Mä vaan mietin, että mitä sitten, kun jos mä täytän tän, eihän tässä silleen periaatteessa edes mene kauan, että mä saan koko paikan täytettyä kaikista taloista tällaisista. Niin sittenhän mulla periaatteessa ei ole enää tilaa, vai voiko tätä laajentaa tonne, vai pitäis mun sitä aloittaa vaan uusi? Vai mitä mä voin tehdä? Mä vaan nyt pyörin täällä, kun mä venaan tätä. Mitäs täällä? Liiketoiminta sujuu erinomaisesti. Mikä tää on? Hiusliimatehdas. Okei. Okay. Antaa virtaa kaupungille. Käännys. Okei. Okay, mulla on tää nyt pikakelauksella koko ajan. Onneksi kukaan ei nyt valita? Okei, okay, täällä on tulipalo. Ei olekaan siis. Vieläkin ärsytätte meillä ollut virtaa. Miksi mä koko ajan katon? Tuntuu turvallisemmalta, kun meillä on kaupungissa toi paloasema. Tää kuulostaa mulle hauskaa. Mä voin vaan katsoa, mitä nämä porukat tekee täällä. Kaikki katto telkkaa. Oh my god. Tuolla palaa. Voi ei, tuli on irti. Onks mun muuten mun palo? Missä mun paloasema on? Okei, joo. Valmiina reagoimaan tulipaloihin. Voitteko te mennä? Siellä on jo tulipalo. Menkää. Okei. Okay. Istukaa sit ilmas. Okei. Okay. Mä eksä tota kuunnella. Sit täällä. Mitä täällä on tapahtunut? Täällä oli olen täällä joku on todella sairas. Se vois vaikka mennä lääkäriin, jos se on sairas. Nyt lähti paloauto. Meneekö tänne? Menkää äkkiä! Tuleepa sieltä paljon vettä. Katsotaan, ehtiikö toi niinku palaa niinku silleen... Aha, täällä on niinku helikopteri. SimTVn uutissivi. Videoimassa tuli palaa. Seuraa. Oh my god, en mä tiedä, että täällä on tällainen. Kuin cool. Oikeesti. Mitä ihmettä? Täältä jätettä on kaikkialla. Ups. Onko? Oho. Mitäs mun pitää... Jos jätettä on kaikkialla, niin pitääks mun niinku ottaa tänne nyt täältä... Oh my god. mitä tässä lukee? Meillä ei ole tarpeeksi jäteautoja. Joo. Kaatopaikka. No mulla periaatteessa kyllä riittää kaatopaikkaa, mutta kun en mä haluaisi niinku tuhlaa tällaiseen NS-turrahaa. Tai no, tää ei sille ole turhaa, mutta kun mä tarvisin sen vitsin mä tarviin sen joukkoliikenteen. Mut nyt kun nää valittaa, että täällä on niinku likasti tällaista, niin... Mut toisaalta se on vaan yksi, joka valittaa. Mä en tiedä. Ehkä mä nyt ootan vielä. Sit jos joku alkaa valittaa lisää, niin sit mä niinku laitan. Mut onks täällä nyt kukaan valittaa tästä? Ei kukaan valita vielä tosta. Okei, mä mietin, että sit jos mä otan sen roskajutun, niin minne mä sit sen laitan? Koska nää oli... oliks nää koteja? Asuuks täällä ihmiset? No niinku kerrostaloja. Okei, apuva. Mut toisaalta en mä tiedä, onks sillä... Ehkä kaatopaikka pitäisi tulla jonnekin tänne, koska niinku... Musta tuntuu siltä, että ihmiset ei halua, että niiden talon vieressä on kaatopaikka, koska siellä haisee ihan hirveältä. Mut mä en tiedä, mä haluaisin ottaa vähän veroja, että mä saisin vähän enemmän rahaa. Mut toisaalta mun pitäisi nyt laittaa tänne vaan lisää asuinalueita, koska... Sillä tavalla mä saan niinku oikeesti eniten rahaa, joten tota... Käytinkö mä aina tätä tietä? Nyt tehdään tänne rantaan päin. Oh my god, mun ei pitänyt laittaa tota tohon. Mun piti vaan kääntää tätä ruutua. Mä en näköjään pysty kääntää, kun mulla on tää kädessä. Mitäs mä nytte? Otetaan... Okei, nyt täällä taas muuten tää valittaa tätä lääkärijuttua. Täällä on tosi kipeitä. Paljon...
sairaita ja loukkaantuneita on paljon. Mä en nyt ehdi laajentaa sitä, enkä mä hittää tätäkään vielä. Eiku ja kerää. Okei, okay, joo. Mä sain ton niinku tehtyä, okei. Okay. Mut siis nyt nää vaan oikeesti... nää voi niin huonosti kaikki. Mutta... paljon tässä nyt on? Tästä on niin vaikea, okei, tästä. Vaikea katsoa aina, että miten nämä menee nämä jutut. Mutta jos mä laitan tästä nyt tien tänne, mutta ei, kun sit tosta lähtee toi. Ehkä tästä voi nyt vaan mennä tälleen. Oho, mulla on 42 tonnia. Mitä? 45 tonnia. Saanko mä tosta äskeisestä jutusta noin paljon rahaa, kun mä tein noin? Mitä ihmettä? Okei, no me voidaan ottaa joukkoliikenne meille nyt. Laitan tänne noita taloja. No varmaan menee vähän tappiolla. Okei, joukkoliikenne, minne me tungetaan se? En mä kyllä tota ota, mutta mä otan nyt tämän bussiaseman. Se pitää olla jossain kumminkin, niin paitsi että periaatteessa jos mä laitan sen tänne. Vitsi, tää on muuten vielä paljon. Periaatteessa mä voisin tunkea sen vaan tähän, koska täällä on näitä asukkaita. Laitetaan se tohon. Anomusorgan tämä bussipysäkki hyväksyttiin. No niin. Toiminnassa. Siellä on 3 bussia. Nice. Nyt toi on tossa. Liityntäpysäköinti hyväksyttiin. Nyt tää kaupunki tarvitsee energiaa. Voi ei. Miksi toi tekee tolleen? Näitähän pystyy päivittää. Tohon noin. Jos mä päivitän nyt vaan näitä. Sitten täältä 5. Missä se toinen on? Täällä. Miksi mä en voi laittaa tänne näitä? Eiku voin. Periaatteessa jos... tossahan asui noin yhdet. Tohon noin 1. Auttaisiko toi? Paitsi et hetkonen, pitäis mun katsoa tota. Aha, okei, joo, pitää. Eli mun täytyy nyt tunkea tänne näitä. Toi nyt vähän... mä vaan tuhlaan mun rahaa, mutta mä en tiedä, onko järkevämpää päivittää näitä vai ostaa uusia, mutta ehkä mä nyt niinku... laitan tohon vielä 1. Katsotaan, valittaako ne mulle vielä. Okei, ei valita enää. Pahoittelut oikeesti, jos joku on ihan sika hyvä pelaa tätä ja katsoo vaan silleen, mitä sä teet, mut kun... kaikkea oppii kyllä. Miksi tää muuten valittaa nytte? Bussit. Sukkulabussit tarvitsee vähintään 2 pysäkkiä. Oh my god, mulla ei ole pysäkkejä. Voi herrajestas. No ei tietystikään niinku... tuolla muuten jossain... missä mun kaupunkitalo oli? Oh my god, siellä on hirveä... mellakka. Joo, moi pitää mennä. No jos mä laitan tohon yhden. Sitten vaikka tänne. Voitte lähteä himaan sieltä. Periaatteessa tonne. Näitä varmaan kansi olla silleen periaatteessa aika paljon, että pääsee joka paikkaan. Koska jos joku asuu täällä, niin olisihan se nyt kiva, että pääsee bussilla silleen periaatteessa minne vaan. Oh my god. Mun täytyy kohta katsoa, mitä noi haluu. Mutta lähtiikö ne? Ei. Okei, tää bussi voi mennä myös tänne. Tää maksaa vaan 200, niin tää ei silleen ole kallista. Bussilla nyt, joo, tosta tonne. Katsotaan, jos mä vielä laitan tänne pari. Tonne. Noniin. Katsotaan nyt, mitä nää haluu. Varmaan liian korkeat verrot, veikkaan. Meillä on raportteja jostain hullusta tyypistä. Oh my god. Hän uhkaa aluetta. Meillä ei ole poliisia. Meidän on tuotava... Maksismään, okei. Okay. Meidän on tuotava hänet takaisin. Tarvitsemme hieman suuremman kaupungin, jotta hän saa... huolet. Okei. Okay. Niin mitä mun pitää tehdä? Se jotain Maxis kartano. Lähetään Maxismaan partioimaan. Mikä vitsin kartano? Maxis kartano. Mistä mä löydän Maxis kartanon? Mitä ihmet? Oho. Ei, noita mä en laita enää koskaan. Siis miksi mä en nyt tajunnu? Onko toi niinku Simoleoni vaan? Sieltä on Maxis kartano. Eikö tässä nyt saisi mitään lisää apua? Haluatko saada? En halua. Mikä vitsi Maxis kartano? Te varmaan nyt pidätte mua todella tyhmänä, kun mä en löydä täältä sitä, mut... no, jos... no mä sitten teen ton sit ensi jaksossa, koska kertokaa mulle, mistä mä löydän ton Maxis kartanon. Koska, niinku, hää...
Mä en tiedä, miksi niinku toista, niinku periaatteessa toi liittyy niinku poliisiin kummiskin, tai silleen, mä en niinku tajuu. Joku hetkone. Pormestarin kartano, pitääköhän mun muuta ottaa tällänen? Hetkone. Pitääköhän mun ostaa toi? Maxis kartano. Pormestarin kartano. Pitääks mun ostaa tää? Sit jos mä ostan tän turhaa. Mä en nyt yhtään tiiä. Korkeat verot. No elämä on. Täällä on tulipalo. Missä meidän palo? Oikeesti mä en enää muista silleen, kun mä katson tälleen. Että niinku, et missä meidän paloasema esim. On. Se on niinku täällä. Mä en tiedä, pitäisikö mun ostaa tänne tota... Voisin tänne kyllä hommata tällaisen. En mä kyllä 15 tonnia tohon viitytty hulaa. Kaupungintalon moduuli saatavilla. Jaostomoduuli. Missä? Kävitsin jaostomoduuli. Talousjaosto, kasvatustiedejaosto. Aa, täällä on tällaisia. Liikennejaosto. Jaa. Mä en kyllä tiedä, mikä noista olisi niin kuin hyvä. Mut nyt tää lääkärijuttu. Missä meidän lääkäri? Se oli täällä. Täällä on vaan yksi ambulanssi, hetkonen. Pitäisikö mun vähän niinku tota... Ostetaan tänne kyltti. Siihen niin kyltti. Mut mä en tiedä, pitäisikö mun nyt ottaa tänne ambulanssipaikka. Mut ehkä... Täällä on taas jotkut vitsin. Ehkä mun pitäis kyllä tänne jotain, koska noi niinku valittaa oikeesti koko ajan. Mut ostaks mä niinku ambulanssipaikan vai ostaks mä lisää tilaa? Ehkä mä ostan ambulanssipaikan. Ei, ostetaan lisää tilaa. Nyt meillä on vaan 5 tonnia. Ei kun niin kato klinikkaita, klinikka on täynnä, niin nyt siellä on lisää tilaa. Ja täällä vieläkin. Okei, okay, eläköön viemärit, okei. Okay. Au, selkääni sattuu. Täällä on nyt taas. Nää varmaan valittaa niistä veroista. Okei, okay. No ehkä mä voisin nyt ottaa vähän näitä veroja poispäin. Kunhan mä en jää miinukselle. 200 vaan. Voisitteko te nyt häipyä, koska mä laskin vero ihan sikana. Täällä on taas tää tulipalojuttu. Eiku ei. Vaan täällä haisee savu, okei. Okay. Kansisko soittaa tota, palomiehelle, jos siellä haisee savu? Mietin tässä vain. No niin, tässä on tää, kun nää bussin menee täällä. Ihan sikakiva. Jäimme taas bussista. Ne ajoivat vain ohitsemme. No mä en voi tehdä asialle varmaan mitään, vai voinko? Antaa huutista noille tyypeille, jotka on tuolla töissä. En mä tiedä. Mutta tota, kyllä tätä rahaa alkaa tulee silleen. Mut mun pitäisi varmaan nyt niinku tehdä tätä asuinaluetta lisää. Mä periaatteessa voisin tehdä tänne. Pitäisikö meidän tehdä nyt vähän lisää tätä? Vähän edistytään tässä meidän kaupungissa. Heitetään tänne. Nää tiet nyt menee ihan vinoon, mut ei hitsi muuten, mun piti laittaa pulkuun. Voiks tuon tota purkaa enää? Voi ei, nyt mä en purkaa tän tällä. Mä voisin tehdä tänne niinku tällaisia metsätaloja vähän se. Tai niinku pikkasen ja sitten tota... Jossain vaiheessa mä voisin... Vitsi. Jossain vaiheessa mä voisin niinku tehdä tänne niinku tollasia kaupunkitaloja. Mut nyt täällä on hei, oh my god, oh my god. Täällä taitaa nyt olla se jätevesiongelma. Vai mitä? Eiks toi tarkoitakin sitä vitsi jätevesijuttuu? Rikollisuus täällä huolestuttaa. Musta tuntuu siltä, että nää nyt valittaa tätä. 9 tonnia, ei mulla riitä siihen vielä. Nyt se meni pois. Mä en nyt voi mitään rikollisuutta hoitaa, kun mä teen täällä taloja. periaatteessa tohon tie. Oho, toi meni liikaa. Ei, nyt toi meni vinoks. Varmaan täällä kasvaa puita. Laitetaan tohon. Noin. Voisin periaatteessa laittaa, että tää vaan niinku menee täällä jotenkin randomisti vaan.
Tässä ei ole periaatteessa mitään järkeä, miten mä näitä taloja tänne tungen, mutta ei se haittaa. Tuolla menee joku helikopteri. Sitten tänne voisi laittaa pari kauppaa. Ei. Mä en tiedä, pitääkö mun niinku laittaa muuten näitä. Koska jos niinku... Joku ilmainen, mutta pitäis mun niinku itse laittaa tätä aluetta tänne. Mä niinku tiiä. No, katsotaan. Laitetaan näitä tänne. Näillä on kiva, kun ne asuu täällä puiston vieressä ja kaukaan kaikesta muusta. Tänne voisi tulla yksi kauppa. Ai. Mä koko ajan painan väärin. Noin. Kaupunki kasvaa vaan koko ajan. Mulla on 9000 asukasta. Jee. Voisiko ne rakentaa jo nää talot tänne? Saadaan tänne asukkaita paljon. Noin. Noin. Nyt täällä on ihan semikivasti näitä asuntoja tulossa. Mä voisin kyllä silti vielä lisää jatkaa tätä. Kertokaa ihmeessä, että niinku, et kantsiiks mun niinku jättää tänne jotain alueita just esim. Niinku. No tänne voi tulla noita tehdasjuttuja, mutta sit toisaalta kun niiden pitää yltää niinku tänne kiinni, joten tota... Pitää kattoo. Mä häiritsen, nää on oikeesti ihan vinos nää kaikki täällä, mutta ei se haittaa. Antaa olla. Nyt on vasta 2 000. Matkalla ylöspäin. Voi pahus, pussi täynnä. Meidän täytyy varmaan kävellä. No kiva, kun niinku, nyt kun mä niinku otin tänne, niin sitten nää valittaa. Niinku. Anomus rakentaa pormestarin talo. Okei, eli niinku, nyt mä periaatteessa voin niinku rakentaa kohta sen kartanon, mutta mulla ei riitä sen kyllä raha nyt. Mutta kertokaa, oliko se kartano tää, että mikä mun pitää rakentaa. Tai siis se joku, mitä mä katoin aikaisemmin. Mutta musta tuntuu siltä, että mä otan tää jakso tähän, ettei tästä tule liian pitkään. Laittakaa tykkäysnappi, jos haluatte nähdä tätä lisää. Silleen mä näen helpoiten, että haluatteko tätä lisää. Ja luultavasti kyllä kuvaan tätä mahdollisimman pian uudestaan, koska mä tykkään tästä pelistä tosi paljon. Saa antaa taas vinkkejä, ideoita, mitä mun katsis tänne tehdä. Ja mä toivon, että tykkäsit tästä videosta. Ja mä nähdään ensi videon parissa. Moi moi!